lautasella on pinaatti. Joo, lihan jää kyllä täysin raaks. Annoks se paras osa on varmaan toi... Oi, Titiuu masentaa, koko jouduit pesuun. ...mikä on jäänyt mun mielestä enemmänkin kuskusmaiseksi. Et se on toi ryyminen, mikä on mun mielestä taas pelastanut. Et se ei oo sellainen niinku täysin kermasen silkkinen. Break down! Kiva suutuntumaan, hyvä matka. Tarttisit kyllä breikkimusaa tohon Titiuun. Toivottavasti maistuu hyvältä. Kiitos. Kiitos. Tämähän on aika kiva. Täällä on joku milliminuuttilehti sisällä käsi chipsissä. Mä asennuitko? Voi kyytäis. Aika hyvä matkoni. Hui hui hui. Joo, kyllä käy domaattikapokkuun kanssa ihan hyvin. Musta se oli saavutettu se, mitä haettiin. Eli sieltä tulee se metsä ja se villeys läpi. Ja kaksi taidokkaasti tehtyä niin kuin isukettä toi pesto. Ja sitten majoneesi molemmat todella hyvän makuisia. Tää on niin kuin erittäin onnistunut kokonaisuus. Mitä villinutteja sä oot käyttänyt? Mitä esiin nokkosia ja maitohorspanlehtiä. Niitä ainakin ja sitten... jotain erinäisiä yrttejä sieltä. Otitko vähän mitä sattui käteen osumaan vai? Joo, me yritin kyllä haistella ja maistella niitä kanssa sitten. Kiitos. Kiitos. Näyttää hyvälle. Oikein upean värinen tuo pasta.